Huomenta katsojat, mukavaa vapun jälkeistä elämää niin sanotusti. Katsotaan tuosta vielä, että kaikki toimii täällä kuin pitää. Äänet on vähän hiljaisella, mutta ehkä se tästä sitten lähtee. Joo, tosta se lähtee noin. Joo, mukavaa tosiaan vapun jälkeistä elämää kaikille. Ja toi nyt on tuolla tavalla. Katsotaan nyt, tässä on pieni säätö taas. Tää on tätä. Tosiaan nyt mä teen taas eri ohjelma kuin viimeksi, kun se StreamYard vähän temppuili. Eli kuvan koko ei pystynyt muuttaa. Jostain syystä vaan säätöjä ei ollut siinä. Ehkä se joku bugi oli taas vaihteeksi. Välillä näissä on näitä kivoja juttuja. Mutta eipä niitä jaksa kauan värkkiä. Otetaan toinen ohjelma. Joo. Niin katoin viivettä, vaan mä laitoin tähän pieni viive, mutta ei se kyllä näyttää käytännössä mitenkään, mutta ei sillä mitään merkitystä. Joo, pieni hetki vielä tuosta tuo. Noin. Joo, tosiaan siinä oli vappu ja tuli käytyä kuntosali reenailemassa ja vähän auringossa oltua. Ei se kyllä lärvässä näy, mutta kuitenkin tuli vähän oltua käveltyä ja pääpaino sanalla vähän käveltyä. niin Kyllä toi vappukin on loppupeleissä niin kuin aika turha juhla. Et tietysti ymmärrän, nuoret tykkää mennä vappuaattona ja niin edespäin, mutta kun mulla ei ole siinä mitään kiinnekohtia tuohon, niin se on vaan semmoinen niin kuin normipäivä. Nykypäivänä, kun kaupatkin on vielä auki ja niin edespäin, niin se on vähän eri juttu kuin entisaikaan. Entisaika oli palvelut kiinni ja niin edespäin, mutta joo. Ymmärrän toki, että jollekin se on hyvä kevään juhla. Nythän muuten säät suosi aika paljon. En ole kyllä siltä osin seurannut tiedotusta, että millaiset ongelmat siitä on asettuneet, kun on hyvä sää ollut ja pitkän talven jälkeen juhlitaan vappu. Katsotaan sitten toimiiko tämä tuolla. Tämä on niin viiveellä tuolla, että Annas tuohon live-satti vielä päälle. Ei näy nonni tättärää. Toinen viesti ei näyttää jostain syystä. En tiedä mikä tässä nyt sitten taas. Joo. Tuolla näkyy studion puolella näkyy, mutta tässä ei näy tässä. No joo, ei voi mitään ollut. Niin joku tää menee eri tavalla täällä taas vaihteeksi. Tämä saisi sen tosta. Katsotaan vaikka tossa sitten. Tänäänhän siis Premier Fantasy Liigassa tulee kierroksen viimeinen peli ja mun mielestä se on aika hölmösti kyllä tehty, että tässä monta päivää on välissä ja sitten pelataan yksi peli ja sitten alkaa taas seuraava kierros, että olisi kiva ollut nähdä niin kuin kokonaispisteet tässä vaiheessa, mutta nyt on pakko mennä näillä systeemeillä. Mulla ei tänään ole oikeastaan yhtään mitään asiaa, sanotaan se tässä vaiheessa, kun ei ole tapahtunut mitään ihmeellistä. Niin toi täytyy muuttaa Ei ole tapahtunut mitään sen kummempaa, ihan tämmöistä normisettiä vaan. Pientä säätöä. Ei tuolta vaan tuolta ja Viper.
Tosta se menee jo. No, pieni muutos tuohon. Huomenta vaan kanava ja mukavaa keväistä päivää. Perhana, kun tämä näkymä nyt on joka suunnasta näin huonot tänään. Otetaan toi nyt. No niin. Ei saatana. No niin, nyt se ehkä toimii. Tosiaan joo, Premier Fantasy on tänään yksi pelikierros jäljellä ja tuossa oli sen verran oli aamusta, jotka oli päällä, että toi Vornasen tapaus, se on ilmeisen iso juttu nyt tuossa ja sitä ne pui jonkun aikaa. Eihän tuossa mun mielestä mitään epäselvää, että kyllähän se on lähtöpuolueesta, se on selkeä juttu. Eihän tuolla tavalla voi kansanedustajia käyttäytyä kuitenkaan. Se oli aika mielenkiintoista. Mun mielestä tuossa on semmoinen juttu, kun nämä poliitikot kysyttiin eri puolueiden henkilöitä, että miten tilanteen suhteen pitäisi toimia, niin aika moni sanoi, että jos on tilanne se, mitä on kerrottu, niin sitten. Eli toisin sanoen meidän päättäjät ei luota meidän tiedotusvälineisiin. Tämä oli mulla selkeä havainto tuossa. Eli sama mistä puolueesta kysyttiin, että jos ne sanovat sillä tavalla, että jos kerrottu tieto pitää paikkaansa, niin silloin. Eli toisin sanoen heillä on epäilys kuitenkin, että onko tieto ihan relevanttia. Eli aika mielenkiintoista. Meidän päättäjätkään ei luota meidän tiedotusvälineisiin. Mutta nämä on näitä. No. Kyllähän tämä semmoista souta on tämä politiikka ja muu, että oho. Tänään muuten täytyisi taas, tai ei täydy, vaan nimenomaan saa mennä kuntosalille tänään. Eli mä en tiedä, onko se 3. päivä peräjälkeen, vai oliko minulla siinä välipäivä, ei näitä muista. Tärkeää muistaa vaan, että onko veto vai työntöliikkeet. Tänään saattaisi olla työntöliikkeet salilla. Mutta mulla huomaa taas, kun on käynyt aktiivisesti salilla, niin taas tämmöisiä punaisia finnejä pukkaa. Se on kyllä kumma, että missähän iässä finnien tulo loppuu. Mites kanava mietit, että mikä olisi niin semmoinen ikä ihmisellä, että finnit lakkaa tulemasta vai onko semmoista? onhan se niin hurja juttu, jos 100-vuotiaanakin vie finniä pukkaa. Mutta ihan oikeasti se on ihan selkeä, kun vähän useammasti käy salilla ja vähän pikkasen runnailee. Mulla oli viimeksi aika iso painoa, kyllä tein pitkästä aikaa, niin heti se näkyy sitten, alkaa tulee iho reagoimaan. Eli mä tein noissa laitteissa vaan, mutta mä tein kyllä normaalia enemmän laitoin painoa. Eli kun mä teen sillä tavalla, että mä teen 10 sarjaa, mä annan lisään painoa, niin niin siellä yläpäässä oli sitten jo aika paljon ja hyvin liikkuu eikä sattunut mihinkään, ei kai siinä mitään. Sanoisin, että ei kai se ikärajalle, no se maaginen 100 voisi olla sopiva. Vai onko se kanava, että 100-vuotiaana ei enää pysty tekemään niin isolla painoilla, että finnejä tulee. Tämä on tämmöinen tieteellinen tutkimus. Mä oon koekaniini tässä nyt. Aika mielenkiintoista, että. Mutta mä kerron semmoisen jutun nyt, mitä ette uskoa. Voitte sanoa, että tämä ei Anni seonnut, että foliohattua vähän päähän. Mutta mä oon kertonut ennenkin sen, aina kun tämä kevät alkaa ja aurinko paistaa, niin mulla alkaa kulmakarvat rehottaa. Eli täällä yhtäkkiä huomaan, että tää kasvaa tämmönen helvetin pitkä kulmakarva. Ja se tulee hyvin lyhyessä ajassa, täällä näette, näin pitkä kulmakarva. Joka kevät on sama homma. Ja mä nyt leikkailen niitä aina välillä tuossa ja talvellakin tulee leikattua, mutta sitten kun kevätaurinko rehottaa, tai siis kevätaurinko paistaa, niin yhtäkkiä joku kulmakarva lähtee täältä niin kuin
pörkkimään eli sojottamaan. Eli se on myös outo juttu, mitä mä en oikein ikinä ymmärtänyt. Mä oon sitten tarkkaillut monina vuosina ja aina se on keväällä. Huomaa, että jaha, kevät alkaa olemaan, alkaa kulmakarvat rehottaa. Pystyykö kanava tätä tieteellisesti selittämään? Mutta me ihmiset ollaan erilaisia, kaikenlaisia tämmöisiä kivoja juttuja on, että jollain tavalla ne kulmakarvat alkaa sojottaa, kun kevät etenee. Se kyllä laantuu sitten, kun tuossa kesä tulee, mutta aina keväällä on selkeästi huomaa, että jaha, sehän on kevät, kulmakarvat rehottaa. Siinä on kanava miettimistä. Mutta jos miettii tätä maailmaa, niin eihän tämä ole kovin yksinkertainen muutenkaan, että täällä on kaiken näköisiä tämmöisiä juttuja. Meillä on semmoisiakin ihmisiä, joilla pystyy nivelet kääntyä ihan niin kuin toistepäin ja semmoisia kumi-ihmisiä niin sanotusti, ja sekin on käsittämätön juttu kyllä. En tiedä miten vanhaksi tämmöinen niin sanottu kumi-ihminen elää, mutta niitäkin on sellaisia kuitenkin, joilla nivelet liikkuu vähän eri tavalla. Monella tuommoisella niin aikoina oli näitä kahleista vapautujia ja tämmöisiä, niin niillähän oli se taito, että ne pystyi kääntää käteensä melkein miten päin vaan. Joo. Tänään olisi kyllä hieno päivä kuvailla ratikoita taas, että huomenta vaan Petri Houla. Mites Petellä meni vappu? Joko ylioppilaslakki laitettu kuivumaan vapujäljet? Tuossa mietin, että täällä lukee, että länsipankkien tulos Venäjällä vaan kasvaa. Niin mä mietin sitä, että eikö niiden pitänyt Venäjältä lähteä pois, kun tämä sota alkoi. Että mikähän toki juttu nyt on. Ehkä siinä ei totuutta ole kansalaisille jotenkin kerrottu. En oikein tiedä, viittiinkö tuohon edes perehtyä. Parempi kuin ei mieti, niin ei tule paha mieli. Petelle meni kotona vappu. Joo. No periaatteessa näin itselläkin, että kuntosali kävi ja vähän ulkoilemassa, mutta periaatteessa näin ei mitään sen kummempaa. En tiedä yhtään, että enkään pysy poissa keskustassa. Mä tiedän, että siellä on Tapparan juhlat ja keskustori on aattona ollut ihan täynnä ja mikä meno sitten vapun päivänä on, mutta taktisesti olen pysynyt poissa, että en mä oikein ihmishulinaa kaipaa. Eli periaatteessa mä en oikeastaan, jumalauta muuten, mä en ole yhtään vappuhuiskaa tai mitään vappunaamaria nähnyt, jos ei nyt omaa peilistä katsonut. Se on muuten totta. Ihan vitsi, tää on varmaan eka vappu, niin mä en ole yhtään vappuhuiskaa nähnyt enkä naamaria. Kuntosalilla oli jotain nauhoja laitettu, mutta. Joo, vappuhuiskaa. Mä en tiedä, onko ne enää suosiossa. Onko niitä enää ollenkaan? Onko Pete nähnyt vappuhuiskaa tänä vappuna? Mä en muuten nähnyt. Enkä nähnyt vappunaamareitakaan. Eli mä en ole liikkunut siihen aikaan ja sitten tosiaan jotain nauhoja oli värillisiä kuntosalilla, mutta muuten on aika vaputon vappu niin sanotusti. Joo. Jaha. Taas hyvää huomenta. Mukava herätä auringon nousu aamupalaksi eilisiä sillivoileipiä ja teetä. Pitänee jatkaa puutarhahommia. Viime syksyisiä tammenterhoja kilokaupalle ei kelpaa ihmisravinnoksi. Mä söin muuten tuossa, ostin tomaattisilliä purkin ja ensin mä tein perunoita ja laitoin siihen niitä ja sitten mä söin, taimesin ne loput sillit leivän päällä, ruisleipää, voimariinia ja silliä. Eli tuli syötyä kanssa sillivoileipiä. Perinteet on taas myös saman oloiset, kun kevät tulee.
niin silliä tuli syötyä, mutta tänä aamuna mä en ole syönyt mitään, eli mä join vaan kahvia, että kun jotenkin tuntuu, nyt ei ruisleipä ei kyllä putoa, eikä leipä yleensäkään, että jotenkin tuntuu, että käy niin mahaan taas kevät. Pete sanoi, että eikä sitä kotona mitään näe, mutta voihan naapuri käydä kurkkiin ikkunan takan, Pete, hei. Vai onko sun ikkunat kiinni, ikkunaverhot kiinni? Mutta naapurihan siellä voi vilahtaa, tai roskia viet, niin naapuri nähdään olla vappuhuis. Huomenta vaan Juhat, hai. Mites Taimaassa, oliko siellä vappujuhlia vai onko se perinne vaan länsimainen? Pete sanoi, että autokulkue kai oli, eikä tuolla ole marssiota ainakaan niiden kuvien perusta, mitä itse olet nähnyt Kemistä. Niin vappumarsseja, joo. Mutta joo, nyt on siirrytty niin lyhyen kalsareiden aikaan. Toisin sanoen pitkät kalsarit nyt jää taas odottaa syksyä. Ja karpalomehu on valmiiksi hankittu. Onko Timelessin hommannut jo karpalomehun valmiiksi, ettei tule sitten keväistä yllätystä, kun tuo viilettää sortsit jalassa. Labo Day oli eilen joo, mutta duunipäivä silti aika monella. Niinhän täälläkin oli. Kaupoissa oli porukkaa ja kaupat oli auki ja kioskit oli auki ja ei se enää ole samanlainen kuin entisaikaa oli. Vappuna oli kaikki paikat kiinni. Mutta joo. No tietysti tuommoiset kahvilat ja tuollaiset taisi olla kiinni, mutta eipä nyt niitä Suomessa kovin paljon enää ole entiseen aikaan verrattuna. Tai verrattuna ulkomaille, niin onhan tämä aika avutonta. Täällä lukee tämmöinen uutinen, että Mikko Leppilampea epäillään seksuaalisesta ahdistelusta. Näyttelijä Mikko Leppilampi ei kiistänyt Seiskan tietoja. Inarin poliisille muutama viikko sitten, onko siellä pohjoisessa oli joku kuvaus? Katsotaanpa. Ivalo-sarjaa. Seiskan mukaan Leppilampi toimi asiattomasti asiakaspalvelustilanteessa. Mitähän toikin nyt sitten tarkoittaa, että jos on sanonut jotain, niin en tiedä, vaikeita nämä jutut on nykypäivänä. Ei naisille voi edes huumori heittää, eikä kai miehillekään. Katos Juhokin siellä reippaana aloittanut. Oliko se vappupäivänä reenaamassa vai? Mä itsekin kävin vappupäivänä reenaamassa. Että yleensä noi juhlapäivät on siitä hyviä, että ei ole paljon ruuhkaa saleilla, että se on siitä kyllä erinomainen juttu. Taimessa on karpalo ja puolukkamöhöt ja hillot syöty talvea, niitä olevinaan pirusti syksyllä, kummasti talvella hupenee, omenahillopurkkeja ja muuta on jäljellä. Ai. Mutta kaupasta saa 100% karpalomehua Timelessi, että se pelastaa sinut. Ja täytyisi muuten taas tämä tukka leikata. Kuten näette, niin mulla on tämmöinen luonnonkihara tukka, niin tää ei pysy niin kuin missään, kun jos ei sitä leikkaa lyhyeksi, niin tää on tämmöistä niin kuin jotain lampaan villaa tämmöistä. Ja sitä ei pysty kampaamaan, ja vesikampauskaan ei kestä kuin hetken aikaan, kun se sojottaa. Onko siinäkin sama kuin mun tai näillä kulmakarvoilla, että kevätkö tulee, niin kulmakarvat sojottaa ja tukka sojottaa. Että kyllä semmoinen kalju olisi paljon helpompi kuin tämmöinen luonnonkihara tukka, niin tätä ei oikeastaan saa siististi muuta kuin leikkaamalla lyhyesti, kun vaikka sen kampaa ja asettelee hyvin, niin jo hetken päästä huomaa, että taas se sojottaa joka suuntaan.
Tää on kyllä, no, minkäs tekee. Mulla oli tuossa välillä kyllä, oli nuorempana, oli kyllä väli pitempi tukka. Silloin se ei niin näkynyt, mutta nuorena oli tosi kihara valkoinen tukka. Ja nyt vanhemmiten näköjään tukka menee valkoisessa ja kihartuu taas uudestaan. Että näin me mennään alhaalta ylös ja ylhäältä alas. Että kanavasat menisi varmaan rastoille, jos antaisi vaan kasvaa. Niin. Mutta mulla oli pentuna siis todella kihara valkoinen tukka ja nyt se tuntuu. Olettehan te nähnyt, että tämä on vaaleammaksi mennyt, eli harmaantuu ja vetää taas kiharaksi takaisin. Mutta sojottaa se joka suuntaan kyllä. No, nämä on näitä, mille ei mitään nyt voi. Se on vaan tyydyttävä tilanteeseen. Joo, Leppilampi epäillä ahdistelusta. Mitähän se nyt tarkoittaa, jos on heittänyt jotain kaksimielisiä juttuja? Voi olla, mä en tiedä, niin vaikka on sanottu sen kumman. Mutta mä ihmettelen vaan sitä, että toi Leppilampihan on niin sanottu komea poika, niin tarviiko sen ahdistella ketään? Mutta samahan se oli sillä toisellakin, mikähän tämä oli tämä yksi henkilö, niin sama juttu, vaikka on komea mies ja muuta, niin silti pitää niin kuin käyttäytyy tuolle ala-arvoisesti. En tiedä, onko se joku nousee päähän tai joku alistamisjuttu tai joku tällainen. En osaa sanoa, mutta oudot kyllä tuntuu, että minkä helvetin takia tuommoista sitten pitää harrastaa. Täällä on näin Jetro, Rusterin kulissi romahti, mutta tämä plus-juttu niin ei pysty lukemaan. Niin. Kanavassa Maria Tyrni. Ai niin, toi Riihimäen ukko. Ja sitten oli toi vielä se Roope Salminen, sekin oli yksi. Eli onhan noita siis, kun miettii, että en mä tiedä, onko toi Hirviniemi nyt mitenkään komea, se on vähän sellainen äidinpojan näköinen, mutta onhan toi niin kuin toi Salminen on komea ukko niin sanotusti, ja sitten tämä Leppilampi. Niin luulisi Juha, tai sen takia se tuntuu ihmeelliseltä, että mikä vietti se sitten on, mutta se voi olla sillä tavalla, kun nämä jätkät on silleen sanottu komeen miehen maineisia supliikkeja ja ne on tottunut siihen, että kaikki naiset kumartaa ja niiaa niille, kun ne tulee. Niin sitten kun tuleekin sellainen nainen, joka ei vähemmän ole kiinnostunut, se tykkää jostain mörököllistä, tuommoisesta niin kuin Timelessi tai joku muu, niin sitten niiden viehätys voi mennä toimikkaan, niin ne sitten menee pasmat sekaisin ja ne alkaa ahdistelemaan. Että voi olla näinkin, en tiedä, miten se kuvio menee. Tämmöiset Rastafani rautarunnot olisi ihan kuin Pekka Tiili, rauhan asia. Ei mitään, en mä millään rauhan asia. Sodathan loppuu sotimalla, en mä ole mikään rauhan lähetti. Petyshän tuossa kun kävi vilkauskuvia, niin se on autojen lisäksi myös moottoripyörä kulkijua. Joo, tuossa kun on käynyt ulkona, niin sanotaanko näin, että jotkut moottoripyörät ovat tai ei nyt moottoripyörät ole kaahannut, vaan niiden kuljettajat keväisesti, niin se tulee taas teettämään sitten ongelmia liikenteessä ja tuolla terveydenhuollossa. Eli keväinen keuluminen moottoripyörillä on alkanut. Mutta se kai kuuluu siihen. Jos ostetaan moottoripyörä, missä on paljon tehoja, niin kai niitä pitää sitten kaasuttaa, että saa niitä tehoja ulos. Joo, näin se on. Mulla oli aikoinaan semmoinen kevytmoottoripyörä Honda, mikä oli nelitahtinen. Siihen aikaan 70-luvulla kaikki oli melkein kaksitahtisia, niin Honda oli ensimmäisten joukossa ainakin nelitahtinen.
moottoripyörä, niin sillähän ei sillä tavalla kaahattu kuin niillä kaksitahtisilla. Toki sillä sai vauhtia sitten, kun jaksoi seistä kaasukahvan päällä tai painaa, kääntää, mutta niin, sillä ei sillä tavalla keväällä pystynyt päristelemään kun sekin jos haluaisi, että keuli, niin piti niin hypäyttää näin, että sai sen keulimaan. Mutta tehoistahan se on kiinni. Et en tiedä sit, jos sillä olisi saanut niin kaasukahvaa kääntämään keulimaan, niin olisiko sitä tullut kokeiltua monta kertaa. Periaatteessa sitten kun kerran kokeilee moottoripyörän tehoja ja kaatuu sillä ja vilkut paskona, niin se into laantuu kyllä aika nopeasti. Ehkä se vaatii. Vaatiiko se timelessi aina moottoripyörällä, kun haluaa keulia sen, että sillä kaatuu kunnolla ja loppuu siihen se keuliminen. Et vaatiiko se sen ennen kuin sitä uskoo, että ei ole hyvä juttu? En tiedä. No Hondassa pysy vilkut tehjänä, kun ei siinä sillä pystynyt oikein keula. No niin, Timeless, nyt täällä tulee sulle asia. Miehen pissatulehdus yleistyy iän myötä. No niin, eli karppalo mehua nyt, miehet. Muistakaahan se. Huomenta vaan, Seppo. Vappuaattona oli, Seppo, lähetys, mihin sinua odotettiin, mutta sulla meni se ohi sitten, et kai vaan innostunut viinan kanssa länträämään siellä. Mutta joo, se oli semmoinen ennalta ilmoittamaton kyllä, että ei me sinua tuomita, Seppo, mutta Taivas, että nykyisin naiset hymyilee lähestymisyritykseen säärivästi, mutta kyllä minä mieleni pahoitan, ja eihän se ole rikosaskelkia. Näin se Taivas on, joo. Mulla ei semmosia olekaan ollenkaan. Kyllä se helpottaa elämää, kun ei tarvitse naisten kanssa pelata niin sanotusti, että noin sosiaaliset jutut on poissa, niin se helpottaa, kun on pitkäaikaisessa suhteessa, niin ei tarvitse tuommoisia miettiä, niin kyllä se vapauttaa elämään niin sanotusti, että voi joka tilanteesta niin käyttäytyä normaalisti niin sanotusti. Yleensä kun mies menee jonnekin paikkaan, jos on yksinäinen mies, sanotaanko näin, no esimerkiksi Pete Hourula, mutta no joo, Pete on hyvä esimerkki, hän on yksinäinen mies, ainakin näin käsitin, niin hän kun menee kauppaan, niin hän saattaa aina tiirailla naisia samalla sillä silmällä ja keskustelussa täytyy aina keskustella sillä, että jospa siinä olisi mahdollinen tuleva puoliso. Mutta sitten kun on vakituisessa suhteessa, niin kaikki tämmöinen turha jää pois. Eli sä voit käydä kaupassa ihan rennosti ja katsoa, niin mitä makaroni maksaa ja pierastakin, jos siltä tuntuu. Eli ei tarvitse pieruakaan pidätellä kaupassa, niin se on helpottaa kyllä elämää oikeasti. Kuvaaja käveli läpi törkyisen Helsingin näkyjää sanattomaksi. Joo, se on toi juhlimisjuttu niin vappuna, niin ei roskiksi käytetä eikä niin edespäin. Sekin on outo juttu. Kai siinä on se joku vapauden tunne. Huomenta vaan, Katja. Katjakin on selvinnyt vapun vietosta. Ja tässähän kyse ei ollut siis todennäköisesti alkoholista, mutta tarkoitan lähinnä, että yksi vappu taas vähemmän edessäpäin. Pitäisikö meidän, Seppo, nyt aloittaa jo seuraava vappuaaton lähetys? Ei nyt tänään, mutta ajoissa. Petri Hourula sanoi, että onneksi mun lähikaupassa ei käy kuin mummoja. Toki onhan siellä myyjät nuorekkaampia, mutta se siitä. Niin, Pete, mutta kuitenkin sulla on tietynlainen
tietynlainen katse siellä, kun sä tarkkailet ikää ja sitten kun sä Pete huomaat, että se jää pois, niin sitten voit keskittyä vain makaronihin taas ja kaupan. Voi säästää kuluja. Taimsot tänään voi viettää kerää roskavuodessa päivää. Niin, toihan voisi olla hyvä, että mietitäänpä tällainen asiaa vähän, jos mä lähtisin ratikoita muutaman kuvaamaan, kun aurinko paistaa hienosti. Niin pitäisikö mun muutama roska kerää samalla, mutta nyt siinä tulee semmoinen tilanne Taimesi, että jos mä teen siitä videon, niin onko se ulkokultaisuutta? Nyt täytyy ensin selvittää tämä. Jos mä lähden ratikka kuvailemaan ja sitten siinä on jotain roskia, niin mä kerään ylös ne ja laitan roskikseen, niin onko se ulkokultaisuutta, jos mä teen sitä videon? Tämä on hankali juttu. Ja sä oot nyt periaatteessa Taimes pilannut minun tämmöisen extempore roskien keräyksen tällä ulkokultaisuusasialla, että muuten voisi ehkä tehdä, mutta Taimes sitten kitisee, että ulkokultaista, jos siitä videon tekee. Jos ei tee videon, niin sitä ei kukaan tiedä, niin sen opetusarvo on silloin olematon. Kai tässä ei ollut mistään mistä selvitä, kun ei tullut otettu alkoholi. Mutta siis Katja, mä tarkoitin lähinnä tässä, että elämähän on selviytymistaistelu, että jokainen selvitty vappu, niin on aina selvitty vappu, oli sitten alkoholia tai ei. Eli elämähän on selviytymistaistelua. Joo. Kyllä nämä Iltalehden jututkin voisi miettiä ihan saatanaa oikeasti. Oho, mä en tiedä viitis mä edes kertookaan. Niin. Eli Iltalehti on oikein käynyt kysymässä täältä joltain ex-jengipomolta tämä Kaljupää, mikä tämä nyt on, että hänen mielipidettä tässä Vornasen jutussa, niin kyllä täytyy olla toimittajalla kyllä jutut aika vähissä, jos ex-rikolliselta pitää käydä kysymässä jotain tuommoista juttua. No joo, siinä on se klikkausjuttu, että tietty naama on, niin ihmiset klikkaa. Mutta tämä on kyllä tämä maailma omituinen, ei pysty ymmärtämään näitä. Onhan siis mun mielestä selkeä juttu, jos on poliisimies, niin vapaa-aikana humalassa kantaa asetta, niin eihän siinä nyt ole mitään vaihtoehtoja muuta kuin potkut poliisista ja potkut puolueesta ja potkut jopa kansanedustajan. Vaikka siinä saattaa olla kyllä tiukemmat kriteerit tuossa, mutta on se mun mielestä ihan selkeä juttu. En mä oikein näe tuossa, että miksi ei saisi potkuja. Eli eihän tuommoista nyt voi tehdä. Ja sitten mä mietin, että tuo motiivi, että toimii edes noin, niin sehän ei, jos miettii, niin onko se no joo, voihan se olla, että hän on ottanut pohjia kotona ja sitten lähtenyt baariin tai eduskuntatalossa, mutta kuitenkin se, että yleensä toimii silleen, että ottaa jonkun aseen mukaan, niin on toi kyllä omituista. Se on kyllä omituista. Se vaan kertoo, että meidän päättäjät ei ole yhtään kummallisempia kuin mekään täällä, että samanlaista paskasakkia niin kuin mekin ollaan. Eli jos ajattelee, entisaikaan oli silleen, kun oli niin sanottu rahvas ja sitten oli köyhälistö ja sitten oli kuninkaalliset ja aateliset. Ja niillähän oli tietyt käytöstavat ja mallit, mutta toisaalta eihän ne kaikki niitä toki noudattanut, mutta kuitenkin. Mutta nykyisin kun tästä rahvaan seasta valitaan tuonne päättämään asiasta, niin se on sama paskasakki, mitä me äänestäjätkin ollaan. Että ei siellä löydy semmoista mitään tähteä, joka osaisi olla paremmin tai kunnollisemmin. Eli nyt on ainut toivo tässä ihmiskunnassa, että ulkoavaruudesta tulee kehittyneempi sivilisaatio, joka ottaa täällä päätäntävallan, niin sitten rupeaa menee asiat oikeaan suuntaan. Vai meneekö ne oikeaan suuntaan? Joo, ihmisen ongelma on se, että se on nisäkäs ja se on nisäkkään vietit, niin silloin se on vaikeeta minkään järkevään pystyä. Perhaanko kutihaa nämä kulmakarvat, kun rehottaa? Taimessa Vornasen uhrien määrä oli niin pieni, ettei aiheuta toimenpiteet tapausta liioita, kun muuta ei ole politiikassa tapahtunut.
Mun mielestä, Timeless, nyt sä oot kyllä hyvin väärässä tässä asiassa. Mun mielestä asiaa ei ole liioiteltu, päinvastoin sitä on siloteltu. Eli toisin sanoen sitä on niin kuin enemmänkin siloteltu kuin liioiteltu. Eli siellä on selkeästi ollut joku riita ja sitten on uhattu henkilöitä ja ammuttu maahan, niin se on ihan niin kuin ilmeisesti kiistaton juttu kuitenkin. Ei siinä mitään liioittelua kyllä silloin ole. Eli potku perseelle vaan. Katja, että kansanedustajan duunista voi saada potkus, jos on vankeustuomio laivoinen sellainen sekä eduskunnassa 2/3 äänestää potkujen kannalla. Tuossa kun laskee kauan kun oikeudessa kestää, niin kerkee. Niin. Katja, tulee jo seuraavat vaalit, eli hän keikkuu siellä omalla listallaan kuitenkin Anokin. Kari sanoo, että tuntuu persuissa olevan sekopäitä eniten. Mä en osaa sanoa, koska periaatteessa miettii, että perussuomalaiset niin kuin puolueena on tullut kansan syvistä riveistä niin sanotusti, että he on samanlaista paskasakkia kuin mekin, ei siinä ole mitään eroa. Eli ja mä sanon tämän paskasakina myöskin itseäni, koska mä kuulun tähän samaan paskasakkiin kuin tekin. Tai en tiedä, kuulutteko te kaikki, voihan tietysti joku olla poliittinen päättäjä, mutta kuitenkin. Eli ei meillä ole semmoista mitään niin kuin päättäjäporukkaa, millä olisi vähän enemmän järkeä, kun samaa paskakansaahan se on kaikki. Ja paskakansalla mä tarkoitan kaikkia maapallolla olevia kansoja, jotka nisäkkäitä on. Ne toimivat määrätyllä tavalla. Eli ainut tapa saada tähän joku muutos, että maan ulkopuolinen kehittynyt sivilisaatio tulisi ottaa ohjat, mutta paitsi hei, voihan se olla, että tämä tekoäly tulee jossain vaiheessa ottamaan ohjat käsiin, kun ei ihmisestä yksinkertaisesti ole tähän päättävään osaan. Sehän voi olla. Järjen ääni heitteli talviturkkia pois, eli vesi +2. Katsotaan milloin mä heitän. Vesi täytyy olla vähintään 22 asteesta. Eli tuohon 20 astetta lisää, niin mäkin voisin talviturkkia heittää kyllä. Eli en mitenkään tykkää erikoisesti kylmästä vedestä. On muutaman kerran plutannut kyllä, niin, ja olen jopa mennyt vapaaehtoisesti kylmään veteen, mutta en pitänyt nautintona kyllä. Mutta nämä on tietysti henkilökohtaisia makuasioita itse kullakin, että mistä nyt kukakin tykkää, eikä siinä sen kummallisempaa. Ei muistakaapas muuten yläpeukkuja, 7 yläpeukku. Timelessi nyt vähän kovistelee Tavekkiikin laittaa yläpeukkua, että saadaan toinen 10 täyteen tässä ainakin. Toihan ei ole nyt edes 20%, toi 7 tykkäystä. Tänään muuten sähkön hinta on 9 jälkeen kallista. Eli täytyy ennen sitä lähteä liikenteeseen. Ja siinä on taas jotenkin huoltotyötä ja kaiken näköistä samaan aikaan tehdään. Niin, en tiedä miksi. No, jonkunhan se täytyy hyötyä tuosta sähkön käytöstä. No mites järjen ääni, kun sä käyt heittämässä talviturkin, kun lämpötila on +2, niin onko sulla kesällä sitten järvivesi jopa liian lämmintä? Miten se menee? Katsotaan, hyvä kun Olkiluoto 2 ja 3 huolloissa, se 1 pitäisi myös huoltaa pikapuoliin. Niin, eikö ole kai kumma, että huolto sattuu vielä semmoiseen aikaan, kun ei yhtään tuuli, eli meillä on ihan tyynisää nyt, niin se on hyvä aika huoltaa. Ai niin, Pete lähtee taas röihin sieltä. Pete tulee taas 9 euroa rikkaampana takaisin. Toihan oli, mikähän mä katoin, joku kehitysmaa, missä oli palkka, oli siis aivan naurettava päiväpalkka. Oliko se peräti $2 päivässä, mutta silläkin pystyi niin kuin elämään kuitenkin. Niin, jos miettii, että sä oot Pete vaan määrässä maassa tekemässä noita
linnunpönttöjä, että tuolla jossain, olikohan se joku Afrikan maa, niin siellä oli päiväpalkka $2, niin tossahan siellä eläisi aika leveästi tuommoisessa maassa. Joo. Kyllähän toi varmaan semmoinen ykkösjuttu nyt sitten on vähän aikaa toi kansanedustajan sekoilut. Mutta tai on se Taveke laittaisi yläpeukkua edes väkivallalla uhkaamalla, luulisin. En ole kysynyt. Itse liukautin jo lähetyksen alussa vähän niin kuin toivomuksena. Joo. Mutta tämmöistä tämä maailma on, joo. Tästä olisiko tämä nyt mitään Täällä on kyllä siis, jos miettii tosiaan tätä, miettikää nyt, tässä on iloinen vappu ollut ja kesä alkaa ja aurinko paistaa, niin näitä uutisointia kun katsoo tässä, niin ensimmäisenä Ukrainan sota, no toki sitä saa käsitellä, eihän siitä ole kysymys, mutta tämä on negatiivinen kommentti. Sitten on Mikko Leppilampi epäillään seksuaalista ahdistusta, tämä on negatiivinen kommentti. Sitten tässä lukee, että yli 6 vuoden tuomio sanoi, että Aleksanteri Kivimäki pääsee vapaaksi melko nopeasti. Onko tämä nyt sitten positiivinen vai negatiivinen kommentti? Vaikea sanoa. Periaatteessa toimittaja hakee tuossa jotain epäoikeudenmukaisuutta ilmeisesti, en tiedä, mutta mä en nyt tiedä, onko toi hyvä vai huono uutinen. Vaikea sanoa kyllä tuossa kohti. No kuitenkin, pannaan toi niin kuin plus minus nolla, eli 2 negatiivista ja plus minus nolla. Ja kartta näyttää sokean pisteen, eli negatiivinen. Sitten joku urheiluuutinen. Niko myi perheyrityksen, nyt minulla on talouden vapaus tehdä mitä haluan. Toi on mun mielestä positiivinen uutinen. Tietysti se aiheuttaa kateutta nyt tuntemattomissa ihmisissä, mutta suuttuuko kumppani jatkuvasti, tästä on kyse, eli plussa-uutinen. Jetron kulissi romahti, Ada kuoli 16 vuotta, siinä on 3 negatiivista. Tässäkö huolestuttava totuus perheistä ja sitten Toni Nieminen, kun Janne Ahonen sai löylykauhan. Olisiko toi nyt positiivinen uutinen? Aika vähissä on niin kuin positiiviset uutiset. Sitten on Orpoa ja Trumpia ja Terve vaan kunnaria. Joo, positiivinen kantaa kyllä pitemmälle. Mä oon ollut sitä mieltä pitkän aikaa. Tää lähetyshän on umpipositiivinen karju. Mutta mä mietin lähinnä sitä, kun jos noita uutisointia joku aina selaa ja katsoo innokkaasti noin, niin aika negatiivinen siitä jää mieleen kokonaisuutena. Että siellä on hyvin vähän semmoista iloista ja positiivisuutta. Ja se on vähän niin kuin Suomen musiikissa, kun jos mietitte suomalaista musiikkia, niin Meppu Normaali, Kirves, Perhe ja Viimeinen Erhe ja niin edespäin, niin suomalainen musiikkikin on hyvin melankolista. Aika vähän on semmoisia. Sitten jos on iloinen laulu, niin se on just, että juodaan viinaa. Eli sanokaas muuten joku suomalainen tunnettu laulu, mikä on siis pelkästään positiivinen. Sitten meillä on tietysti näitä, kun käydään etelässä, Playa, Playa, Blanca. Ei tarkoita sellaisia, vaan ihan niin kuin kotimaahan liittynyt positiivinen laulu. Tietysti jos menee ulkomailla, niin siellähän on iloista laulua, mutta kanava on iloinen Janne Ahosen löylykauhan puolesta. Mutta sanopas kanava joku suomalainen iloinen suosittu laulu. Yleensä ne on kaikki negatiivisia parisuhteeseen liittyvää. Nyt sä jätit ja nyt sä otit. Markku Aron Keskiyön aikaan. Mä vihdoin koin sen. Sain keskiyön aikaan tuntea ensi kerran rakkauden. Olikohan sen kokonaisuutena niin positiivinen musiikki? Mites Karju on mieltä? Tuleeko siitä positiivinen fiilis Markku Aron kappaleesta?
Kyllä se taitaa olla. Voisi olla. Sehän on rakkauslaulu. Se on tietysti vähän kaksimielinen, mutta monesti nämä laulut on vähän kaksimielisiä. Joo, toihan on mutta aika usein on vaan se negatiivinen. Entäs Pelle Miljoonan moottoritie on kuuma? Kaupunkien valot mulle huutaa. Tahtoisin selittää, mutta laiva odottaa. Sä olet mulle unelmaa, mutta maailma on totta. No siinä on pieni negatiivisuus kyllä joo. Ei se olekaan niin iloinen kappale. Kanava sanoo, että Suomen leijona, suomalaista lihasvoa. Niin, mutta toihan on siis urheilukannustuslaulu tai tommonen. Ihan semmonen, mikä on tehty tuossa niin kuin ilahduttamaan ihmisiä. Ei voisi kanava olla näin, että ainut positiivinen laulu on joku Suomen leijonien kannustuslaulu. Taime sanoo, että ei tippa tapa ja ämpäriin ei huku, kun on alkuun päästy, niin antaa mennä vaan. Mutta katsotaan, onko se laulu sanotus kokonaisuudessa. Onko toi nyt positiivista? Katsotaan. No niin, Taimesi, nyt sä puhuit itse heti siihen alkuunsa. Laulun sanathan alkaa, että kaikki alkoi siitä, kun mä lopputilin sain. Eli toisin sanoen toihan negatiivinen alku tuossa kappaleessa. Älä yksittäisiä sanoja ota sieltä, vaan kappale alkaa, että kaikki alkoi siitä, kun mä lopputilin sain. Eli se on negatiivinen alku tuossa kappaleessa. Eli me emme laske Liisa sanoi, rikoo riskillä ruma, mutta toikin on negatiivinen kommentti. Rikoo riskillä ruma, sehän on rumia sorsia. Eli meillä ei ole siis oikeasti positiivisia kappaleita. Markku Aro on nyt ainut. Tai en tiedä, onko toikaan. Täytyy Taimsot sitten juhlan kunniaksi täyden lastin hain, mutta on toi negatiivinen alku. Kaikki alkoi siitä, kun mä lopputilin sain. Eli kyllä toi niin kuin on negatiivinen. Älä nyt ala tuommoista Taimisia vänkkäämään siellä. Katsotaan. Pitää katsoa kokonaan keskiyön aikaan sanat. Niin se alkaa, Markku, tämäkin kappale. Nyt usein täällä yksinäin mä mietin, eli negatiivinen alku. Vain kerran kokee rakkauden. Eli kerran Pariisissa koki hän sen. Joo. Eli siis tämäkin alkaa negatiiviseksi. Nyt usein täällä yksinäin mä mietin. Eli selkeästi negatiivinen alku. Niin, tai kanava. Mä just sanoin, että tuosta kanava, että jos suomalainen kanava on, tai siis suomalainen laulu on positiivinen, se on kuin viinalaulu. Eli periaatteessa toi Taimesenkin toi ei tippa tapa, niin sekin on viinalaulu. Eli osataanko Suomessa tehdä oikeasti semmoista kappaletta, mikä on pelkästään positiivinen? Eli mä sanoin kanava tuossa, että ei viinalaulu, vaan semmoinen iloinen. Eli Markku Aron keskiyön aikaa, niin sekin on täällä usein yksinäin mä mietin, eli se on vähän negatiivinen. Juha taisi olla tipi, kevät on vallaton. Hieno juttu, Juha, toi muuten voi olla. Mitä toi voi olla? Kato, tipi sanat. Katsotaan. Tipi, kevät on vallaton. Lintunen kertoi sen. Etsimään riennetään armahin kummankin. Kuorolaulu kun lauletaan, tässä kumpikin koksaa saamme kauemmas kuulumaan kutsun rakkauden. Pesänkin rakesin tulee vain armahin.
Iihoittelen melkein pyörittelen tulleessa aurinkoista vannettaan. Kuorolaulu kun lauletaan tässä kumpikin doksalla. Hienoa, Juha Taisen sanoi. Tipiti on selvästi positiivinen, iloinen laulu. Puhelinlangat laulaa. Taivaalla loistaa kuu. Joo. Se on selkeästi kyllä toi Juha Tai veti Tipiti. Siitä ei löydy. Se on oikein positiivinen, iloinen kappale kyllä. Katsotaan vielä Taivasin puhelinlangat laulaa. Niin taivaalla loistaa kuu. Kulkuri. Katsotaan, onko kulttuuri puhelinlangat laulaa. Puhelinlangat laulaa ja taivaalla loistaa kuu. Maantiellä vihelee, kun kulkijapoika käy. Kulkujen taipaleilla ei huolien häivää näy. Tämä nyt alkaa ainakin aika lupaavasti. Heinälatoon hän majoittuu, evätänsä maistelee. Kullasta siellä uneksuu, kun unia hän vetelee. Puhelinlangat laulaa ja kuutamo kirkassa on vapaa kuin taivaan lintu. On kulkija huoleta. Taimnes olet vielä voitolla tässä vaiheessa kyllä, mutta kato jatketaan. Maantamieheltä tullut monta rekkamiestä moikattua, niin tuttuja polkuja tänäänkin äijä käy. Kulkijan taipuja huolia häivää näy, vapaa kuin taiva. Misu kaipaa, ylittävä pello ja risu aitaa. Tyttö jossain kaukana odottaa, saa liikkumaan tän laulajan popot saa. Se liikkumaan laulajan popot saa. Kyllä, se oli Taimesin positiivinen kappale, että hän löysi sen. Hän löysi sen, mutta ei niitä paljon ole kyllä. Kunnari sanoo, valvovo mikä kesä. Siinä ei pitäisi olla nekaan. Katsotaan, en tiedä tuommoista kappaletta. Jos mä löydän sanoja siihen. Tästä kesä voi alkaa. Nosta tanssia jalkaa. Kohta päästään rytmiin, hypnoosiin ja transsiin. Joo, kyllä. Hietaniemen rantaa hiekka kohti varpaa. Lokkiauraa. On syksy vielä kaukana, ei syytä huoleen. Tunnen, olen nuorempi kuin monen vuoteen. Oho. Joo, kyllä siinäkin on iloinen sanoma. Kyllä, hyvä Gunnari. Sieltä löytyy myöskin iloisia kappaleita, mutta kyllä ne aika vähissä on nämä iloiset kappaleet. Kanava saat isojen poikien laulut, toki niissäkin tulee osua. Mutta Kanava, tästä huomataan, että sä et tiedä yhtään iloista laulun näköä. Sä mökötät siellä, kun sä kuuntelet musiikkia. En tiedä, sä oot Kikka Sukkula Veenukseen. No sehän olisi sitten joo, tuo Kanava, olisiko tollanen sitten. Mä en muista sen sanoja kyllä, mutta nyt syöstyy Sukkula Veenukseen. Mutta en muista kaikkia sanoja kyllä. Olihan tuossa nyt jokunen, mutta kyllä te myönnätte itsekin varmaan, että pääosa suomalaisista kappaleista on negatiivisia ja melankolisia. Että se on se suomalainen tapa ilmaista niin kuin Alatalon, että ei ne kasvot minun ole vaan ryyppyporukan. Ei ne kasvot omaisuutta ole minun vaan ryyppyporukan. Ja sitten onhan näitä, kyllä näitä riittää kaikilla lauleilla. Tinkirinkin koko tuotanto, niin. Onko se positiivinen puoli se, että sitä tuotantoa on niin vähän, että sekö se on se kokonaisjuttu siinä, en tiedä, mutta
No mitäs sitten tämä, nythän meillä on Euroviisuissa, tämä ensi viikolla muuten Euroviisut, niin on tämä Windows 95 Man. Onko tämä nyt positiivinen kappale? Mitäs mieltä te olette siitä? Mä en ole sanoja muuten kattonut, miten se menee siis, mikä sanat siinä on muuten. Katsotaan suomennetut sanat, jos mä nyt löydän tässä, mutta katsotaan tosi. No rules, mutta ei sääntöjä. Katsotaan nyt. Hei, tervetuloa, ei. Nimeni on Windows 95 maan. Ei. 2 ei-sanaa jo tossa. Ja elän yhden säännön mukaan ja sääntö on ei sääntöjä. Hiljaisuus, minä sanon, että on minun aikana, minun näyttää, soita minulle mitä saat, katso ja välitän. Katso minun, joo. Onko ulkonäössäni vikaa, onko minussa vikaa? Miksi olen? Onhan toi negatiivinen siis tuossa sävy. Vaikka se omalla tavalla on iloinen, mutta siinä on paljon negatiivisuutta. Joo. No, se on vähän makuasia sitten, mutta itse pitäisin negatiivisena kokonaisosuutta. Saa olla toki eri mieltä. Taimissat 3 soinnon musiikki ja 2 sanan sanoitukset. Drinkin vahvuus. Niin. Ja Drinkin Rindi on siitä yhtyenä vähän samalla kuin Maukka Perusjätkä, että siinähän solisti huutaa, ei laula. Eli Maukka Perusjätkä myöskin aikoinaan se huusi kappaleet, ei laulanut, niin tämä Tinkirinkin on sama tämä solisti. Ansioitunut solisti, hän myöskin huutaa nämä sanat, että siinä on yhtäläisyyttä. Jos ei ole sääntöjä, niin siis sekin saattaa, että isosti ongelmien nekalla mennään tässäkin biisissä. Joo, on siinä paljon negatiivista sanomaa, mutta miten toi Kääriä, mikä se kappale oli? Vittu äkkiä nämä unohtuu tämmöiset tietokoneen aikana tehdyt kappaleet, niin mikä hitto se Kääriän biisi oli? Miettikää vähän. Ei niin kuin muistu enää mieleen, ei ole niin paljon merkitystä sillä. Mikä hitto se nyt on? No kuitenkin. Se on nyt jo vähän unohdettu. Ja mä en muista, oliko siinä negatiivinen sana vai iloinen. Niin, sekin oli juomalaulu, joo. Niinhän se oli, joo. Joo, juomalaulu, niin oli. Se oli juomalaulu, kyllä. Sen takia se ei sovi tähän positiiviseen. Juomalauluja on, niitä on niin paljon. Iät ajat ollut ja periaatteessa toi Taimisenkin ei tippa tapa, niin se on selkeä juomalaulu. Eli se on vaikea suomalaisten tehdä, mutta oikein hyvin rakkauslauluja. Jos mietitään Hopeinen kuu, niin sehän on negatiivinen rakkauslaulu sekin. Satsa oli kappale Kääriä. Juu, juomalaulu se oli. Sen takia se oikein tuonne iloiseen, niin itkuvirret. Niin, kyllä. Kyllä ne vähän sellaisia on. Hopeinen kuu, niin hieno kappale, mutta sehän on hyvinkin negatiivinen loppupeleissä. Huomenta vaan Harri ja tsemppii vielä kärsiviltä. Mites Harrilla on ne vaimennuslevyt toiminut? Täällä joku kysyy vastaavaa akustiikkalevyistä, niin mä mietin, että miten ne sulla on pelannut, oliko hintansa väärti? Mä itse sanoisin näitä emu-ostoksista, niin mä oon erittäin tyytyväinen. Oikeastaan voi sanoa, että toi sukka oli rikki, mutta semmoista nyt sattuu ihan missä vaan vaatteissa. Samasta paikasta ne tulee, mutta nyt mulla on tuohon kännykkään toi uusi kuori, niin jumalauta se on hyvä. Eli sen niin kuin edellisen ostin Powerista ja se oli pakko-ostos, siellä oli vain yksi vaihtoehto niihin kuoriin. Ja nyt toi halpis
halpis niin toi kuoret sopii hyvin, ne on kevyet, hyvin toimivat ja magneetilla, eli mä en löydä Temusta tällä hetkellä mitään negatiivista sanomista. Mitäs mieltä olette siitä? Kaikki ostokset on ollut, toi ketju, minkä mä ostin, niin se oli liian lyhyt mulle, mutta se oli oma päätös se pituus, eli ei voi Temua syyttää siitä. Mutta se ei mahu mun ranteeseen, että mulla on siis yllättävän paksut nämä ranteet, vaikka ne näyttää tämmöisistä, joku sanoi joskus ripuliranteilta, niin ne näyttää siltä, mutta ne ei ole sellaiset, eli toi ketju ei mahtunut mulle. Taime sanoi, että virrethän oli varsin positiivia yleisluonteita. Joo. Harri, jos levyt maksoi alle 5 euroa, niin hyvin toimii. Niin, aivan. Mä oon Taimes miettinyt, nyt ei Ari Korvaa vielä herännyt, niin. Mä oon miettinyt että kun Ari Korva sanoi, että paha vallitsee maailmassa, niin mä oon miettinyt tätä uskontoa loppupeleissä, kun onko se paha niin ovela, kun jos sä vietät säntillisesti, niin saat niin sanotusti ikuisen elämän, niin onko se helvetti loppupeleissä? Eli jos joutuisi ikuisesti elämään, niin olisiko se helvetti, todellinen helvetti kuitenkin? Eli siinä oikeasti tämä paha ja hyvä vaihtanut paikkaa ajat sitten jo. Juha tai tilasi TikTok-shopista uuden tietokonetuolin. Pitäisi kestää 150, kyllä hinta ole 50 euroa. Katsotaan mitä tulee. niin. Mutta Juha tai muistahan sitten, että istut siinä normaalisti, että et seiso päällä ja testaa kaikkia mahdollisia variaatioita. Toimiko Tuomes TikTok-shoppi? Mä en tiedä edes mikä on TikTok-shoppi, joten en osaa siihen sanoa. Ei tule TikTokia kyllä katsottu, se ei oikein kiinnosta se TikTok. TikTok-sovellus kauppapaikka, joo. Mulla ei TikTokin sovellusta ole, enkä mä siellä juurikaan. Mulla on ollut toki videoita siellä, mutta se nyt ei tunnu vaan hyvältä se TikTok. Otan muuten kupin kahvia tässä odotellessa. Kyllä tämä YouTube, mä tykkään tästä paljon enemmän. Tässä on paljon semmoisia hyviä puolia. Eihän tämäkään toki täydellinen ole, mutta. Kyllä mä pidän näistä median tekemisessä niin sanotusti niin parhaana. Kello on vasta 8. Tämä on kyllä sillä tavalla vähän harmittavaa, kun mä menin jo tuossa 9:30 nukkumaan illalla, niin sitten kun nukkuu yön tuossa kerta vessakäynnillä niin sanotusti, niin sitten herää tuossa 5:30 aikaa, niin on se vähän niin kuin
Joo, en ole nyt mitannut, en mä rupea mitään rannetta mittaamaan. Silloin kun mä tilasin, mä mittasin sen, mutta mä mietin, että se on vähän löysä, mutta se oli vähän kiire. Tämä on hienoa, kun kysyt asiantuntijalta iäisyyteen liittyen mieltäsi painava. Ei se mun mieltä kyllä paina, sori vaan Taimesi, älä sano virheellistä tietoa nyt, ei se mun mieltä kyllä paina. Sanotaanko Taimeset suoraan sanoen ei paskaakaan kiinnosta. Kyllä se ikuinen helvetti saattaa olla epämiellyttävä olla. Että ei se paina Taimes mun mieltä, että ei ei anneta väärää informaatiota. Mulle nyt on ihan sama. Niin tai näin. Elämähän on semmoinen juttu, että monia asioita hyvin vähän voi vaikuttaa. Niitä on turha murehtia niin sanotusti. En tiedä, jos kaikkeen tottuu jopa helvettiin. Niin se kai menee. Oletteko nähneet Suomi-elokuvan Saatana radikaalit tuli tuosta helvetin asiasta mieleen? No toi otsikko on jo semmoinen, että ei ainakaan varmaan mikään positiivinen elokuva. Mun mielestä mä katsoin tämän Kaurismäen uusimman elokuvan, tämä Kuolleet lehdet, niin kyllä sanoisin näin, että 1/5 tuolle elokuvalle. Eli vaikka se olisi ollut ehdolla yhtään mihinkään, niin toi oli niin kuin 1/5. Se on sama kuin oli se Pellonpää ja sitten tämä nainen, mikä tämä nyt on. Mikä sen nimi nyt on? No kuitenkin tiedätte sen nainen, minkä naamassa elämä näkyy niin sanotusti. Ja hyvin sopi siihen osaan ja Pellonpää myöskin. Eli periaatteessa toi oli niin kuin Pellonpää ja tämän naisen tarina otettu vähän niin kuin nykyaikaa uusille näyttelijöille. Tai ei se nykyaikaa ollut otettu, mutta sanotaanko uusien näyttelijän voimista, niin oli kyllä aika huono. 1/5. Mä en tiedä edes miksi se on tehty. Varmaan sillä tavalla, että on saatu työllistettyä näyttelijöitä, mutta oli erittäin surkea elokuva kyllä. Joo, Kati Outinen just, eli suomalaiset heitetään takas maanpinnaan helvetissä, kun saunaa kansa ja kuumuus ei pure. Niin. Eikö se tullut jo toi Näkemiin Helena? Eikö se tullut tuossa yksi päivä? Joo, Kati Outinen ja Pellonpää, niin ne oli aikoinaan joku ton tyylinen elokuva, mutta ihan sama, siis hirveän pitkä piippusta ja semmoista niin kuin tietynlaista. Ja se kuuluu määrättyyn aikaan, mutta se tehdään samalla konseptilla eri näyttelijät, niin oli kyllä huono. Se oli huono vaan. Mun mielestä. Toki joku saattaa tykätä. Kun esimerkiksi se vaikka on samalla systeemit tehdä Mies vailla menneisyyttä, se oli jopa hyvä elokuva. Sanoisinko, että erittäin hyvä Suomi-elokuva, Mies vailla menneisyyttä. Eli näitä jos peilaa keskenään kyllä, niin siinä on kauhia ero. Oitsu sanoi, että Lerikas Koupposko Amerikas Kaurismäen leffa, joo. Ei se kyllä mullakaan mitään sytyttänyt elokuvallisesti. Eli kyllä musta tuntuu, että Kaurismäen paras elokuva on tuo Mies vailla menneisyyttä, että onko sillä mitään muita hyviä elokuvia edes. No aika pitkä, Tulitekka tehtään tyttökin taisi olla, mutta siitäkin on parempi versio. Eli tämä on makuasioita. Jotkut tykkää tuommoisesta niin sanottu mustavalkotyylistä. Pääpaino sanalla tyylistä. En mä sano, että elokuvat on mustavalkoisia, vaan mustavalkotyylistä. Jos ymmärrätte, mitä tarkoitan. Katsotaan, mitenhän toi nyt meni tuolla.
tämän päivän elokuva, oliko se nyt Näkemiin vaan Helena? On se joo, Näkemiin Helena. Ja sitten on Pää pystyyn Helena. Eli okei, näitä on, oliko se eka sitten vaan pelkkä Helena? Eli Helena-elokuviakin on useampi. Sitä Helenaa tuli vähän aikaa katsottua. Ei se ehkä ole semmoinen, mikä meikäläistä sytyttää, mutta joo, tuossa olisi ollut hyvä kysymys, montako noita Helena-elokuvia on tehnyt, en olisi kyllä tiennyt. Mun mielestä mä muistin vaan ton Näkemiin vaan Helena, mutta sekin on Näkemiin Helena. Katsotaan muuten huvikseen tuosta Helena-elokuvat. Soita minulle Helena ja Helena soittaa Näkemiin Helena, Pää pystyyn Helena, eli neljä Helena-elokuvaa. Elokuvasarja. Siinä kyllä Helenakin vaihtuu. Eli Helena-elokuvat, soita minulle Helena ja Helena soittaa, Näkemiin Helena ja Pää pystyyn Helena. Entä Antti Litian tähdittämä Loma-elokuva, sytyttikö? Joo, se oli kyllä ihan miellyttävä elokuva. Se Litian nälkä kurjumus Espanjassa. Se oli ihan hauska. Sama se mikä se oli se ujo poikamies siinä yhdessä elokuvassa. Kyllähän tuo Litialla on niitä ihan, periaatteessa on tietynolainen tyyppi. Eli Litiahan periaatteessa olisi käynyt Kaurasmäen elokuvinkin kyllä, että onhan se yksi näiden Loma-elokuvien klassikoita toi Loma tietysti. Valon tulevaisuus 1 ja 3 oli aikana ihan hyvä 1, silloin idea oli uusi. Joo, kyllä. Aikamatkustus. Ne vähän meni sitten tarinassa sokkeloon sen kirkontornin kanssa ja niin edespäin, että siinä tuli vähän sellaisia juttuja, mutta olihan se viihdyttävä ohjelmassakin kieltämättä. Mutta mielestäni edelleen paras suomalainen elokuva on tämä Komisario Palmun erehdys. Eli se on kyllä hyvä ja toisena saattaa sitten tulla Tuntematon sotilas. Eli siinä on melkein nämä suomalaiset niin sanotut tähtielokuvat mun mielestä. Saattaa vielä joku muukin olla, mutta tuossa on selkeät huiput kyllä. Ja tarkoitan nimenomaan sitä Tuntematon sotilas ykkösosaa. Ja sitä. Nythän siis toi Renny Harlin meinaa raiskata tämän Komisario Palmun ja mä nyt vähän odotan sitä, sanotaanko, en mitenkään innostuneesti odota Komisario Palmu. Renny Harlin ohjaa. Ja sitten näyttelijävalinnat on kyllä sit hyvin vaikeita, koska tuossahan Komisario Palmus oli niin huippu näyttelijät, jotka Suomessa yleensä on siihen aikaan pysty olemaan ja nykyaikaankin. Eli mistä hän löytää yhtä karismaattiset näyttelijät. Siinä ei mikään Hirviniemi kyllä käy, eikä se on vaikea juttu.
Kukahan siinä on komisario Palmussa, on vaikea juttu. Toivottavasti se ei ole tämä sama, mikä on Kaurismäen elokuvissakin ollut, tämä yksi ukko, vanhempi ukko, mikä sössöttää, ei saa mitään selvää, niin toivottavasti. Toivottavasti. Se on vaikea juttu tuo komissaario Palmu. Niin onhan noi Uno-leffat sillä ihan hauskoja olla, mutta ei ne nyt sille elokuvallisesti ole kovin häävejä. Että kyllähän Spedellä huumori oli ihan ok, mutta ei ne niin elokuvallisesti kovin kummosia. Noihan on siis ihan kansainvälistä tasoa, tämä komissario Palmo Erehdys ja toi Tuntematon sotilas. Ne on toteutettu ja tehty niin hyvin ja hyvät näyttelijät. Uno Turhapuro on semmoista sketsitason elokuva. Juhani Hanni, komisario Palmo. Taisot kummelit ja kultakuume huolella tehty käsi. Joo. Ja sitten Kontio ja Parmas-sarja. Sekin on varmaan Timesin mielestä ykkössarja Suomessa. En tiedä, että Sisu-elokuva oli hyvin tehty. No ei se kyllä ollut. Että mä katsoin sitä, sen pystyi ilmaiseksi kattoon tuolta, niin sanotaan näin, että 2/5, eli se oli surkea elokuva mun mielestä. Eli se vaikka siinä käytetään Sisu-teemaa, niin se oli surkea elokuva. Yksi ukko vastaan ilman aseita armeijaan, niin ei oikein lähde ja muutenkin. Se oli aika onneton elokuva. Mutta jos suomalaisista hyvistä elokuvasta mun mielestä, niin se, oliko se Rare Express, kun se joulupukki oli siellä, se oli ihan hauska elokuva. Ja suhkot hyvin toteutettu. Ei se nyt tietysti kansainvälisesti mitään tasokas ollut, mutta kuitenkin. Oliko se Rare Express? Joo, toi Sisua mä kattelin ja mun mielestä oli niin huono elokuva, että en viittynyt kokonaan katsoa. Eli ei oikein. Mä en yleensäkään tykkää sotaelokuvista, voi olla siitäkin johtuu, mutta mun mielestä se oli vaan surkea elokuva. Skepeli sanoi, että rosoinen kasvaton kuin Hunttolan Martta terveys sitten osti. Skepeli sanoi, että rosoinen kasvutarina, kun Hunttolan Martta terveys sitä osti. Joo, mutta siis sehän on lähinnä niin kuin televisioteatteri se Hunttolan Mattikin, että ei se nyt niin kuin elokuvallisesti. No pitää erottaa vähän, että mitä hakee elokuvalta, jos puhutaan niin kuin sitä kansainvälisesti mittakaavassa ja sitten tuommoinen niin kuin teatteritason elokuva. Näissä on eroa selkeästi. Aina osaat Sisujäpän tekemään sen Rareen. Joo, mutta elokuva on kyllä aika huono mun mielestä. 2/5 ja sekin tulee siitä, että on yritetty jotain. Mutta nämä on makuasioita. Jonkun mielestä se voi olla huippuelokuva. Se on vähän sama kuin näitä on jotain Vietnamin elokuvia, niin kyllä mä sanon, että suuri osa helvetin pitkävikeistä paskaa niistä elokuvista. Ainut semmoinen hyvä oikeastaan sotaelokuva on tämä Rampo 1, niin se on mun mielestä hyvä. Vaikka siinäkin on tietysti vähän semmoisia kohtia, mitkä nyt niin hirveän realistisia on, mutta kuitenkin periaatteessa juonellisestikin se on ihan aika hyvä ykkösrampo niin sanotusti. Eli siinä näkyy se tekemisen palo vielä aika hyvin. En tiedä, sä oot Rampossa sama juoni. Niin voi olla jo vähän sama tyyli, kyllä. Kyllä joo. Nythän oli se kauhuelokuva suomalainen, oliko se nyt Muna vai mikä se oli, tämä, missä pahan hautoja. Niin toikin on hankala siinä mielessä, mä oon kattonut sen ja omalla tavallaan se on tämmöinen perinteinen kauhutarina. Ja ei siinä nyt mitään semmoista niinku ensiarvoisan ihmeellistä ole, mutta periaatteessa siinä on se, että suomalaiset yrittää myöskin skeneen, niin se on sille positiivisen. Eli kyllä mä ton pahan hautajalle annan ehkä 3,5/5.
Eihän se toki pärjää Panda Pispalan riivaajana, mutta ihan lähellä sieltä kulki. Tai jos olet Kontio Parmas juu Ilkka Heiskanen ja Jouko Suma, jos on nakkena aika velikulta. Voi vitsi se Heiskanen alasti, niin on se kauhea näky. Mut hei, Timelessi, sähän tiedät, kun sä oot ehkä useamman kerran käynyt ulkomailla, kun täällä mietitään, että ulkomailla on näitä nudistirantoja. Ja tuolla Maspalomoisessa on se pitkä hiekkaranta, missä on nudisteja. Niin siellä on tämmöisiä Ilkka Heiskasen näköisiä tyyppejä ottaa aurinkoa niin sanotusti. Eli se romanttinen kuva jostain Emmanuel-elokuvasta tai jossain, niin se ei ehkä siellä toteudu siellä Maspalomoisen hiekkarannoilla. Kun Taimes on käynyt ja varmaan tiedät, mistä mä puhun. Skepeli on tykännyt Talvisota-elokuvasta. Joo, kyllä mun mielestä Tuntematon sotilas on ykkönen, mutta nämä on makuasioita, Skepeli, ei siitä voisi sanoa vääntää sen kummemmin. Siis sota-elokuvat on vähän mulle semmoinen skene, mistä mä en tykkää eri, ne on aika tylsiä loppupeleissä. Eli ei ei oikein ole. Ei oikein tule hyvää sota-elokuvaa siinä mielessä mieleen. Olen joku sen yrittänyt katsoa, mutta ei mä vaan kyllästy niihin hyvin nopeasti. Mitäs tätä suomiskentriä kikka-elokuvan mä katoin? Mä nyt sanoisin kyllä, että sekin oli aika, sanotaanko, oliko se edes välttämätön tehdä se kikka-elokuva? Siitä musta tuntuu. Mitenkään nyt artistia väheksymättä tai muuta, mutta se itse elokuva oli kyllä aika mitään sanomatta. Ja nyt viimeisin, mitä mä katoin näistä, niin tässä PD-elokuva, niin se oli täyttä paskaa, eli 1/5. Ja mä en tiedä, mistä se ykkönen tulee. Siinä oli jonkun näyttelijän maskeraus oli onnistunut, mutta se oli kyllä täyttä soopaa. Että miksi tuommoinen elokuva olisi tehty? Olisi nyt vähän voinut nähdä vaivaa siinä. Mä oon sitä mieltä. Toisaalta kyllä se ihmisen nahka on hieman liian iso, kun ikää tulee. En tiedä, jos pitäisi valita, katsoako loppuiän elokuvia vai kuuntelua musiikkia, niin kumpi. Tämä on helppo, en tiedä, se olisi tuo elokuvat tietysti. Ei toi musiikki ei ole mulle sillä tavalla. Eli mä hyvin vähän kuuntelen musiikkia. Hyvin harvoin viitti autossa laittaa radion päälle. Joskus kasaria kuuntelen, mutta järviradio ja kasaria kuuntelen joskus, mutta hyvin harvoin jaksa laittaa päälle. Eli tuo musiikki ei siinä mielessä ole tärkeää. Esimerkiksi nyt kun mulla on noin... Hei muuten, mun täytyy tässä kehuttaa Temu. Oi. Nämä kuulokkeet, mitkä mä ostin tuolta Temusta, nämä. Niin jumalauta, nämä on kyllä hyvät. Nämä on liki huomaamattomat, että mä oon välillä unohtanut, että nämä on päässä. Mä oon Espanjaa kuunnellut näillä kuntosalilla ja mulla oli hirveän skeptisesti, tai siis ennakkoon olin pettynyt jo näihin. Nämä on halvat ja sitten tämmöiset, niin mä ajattelin, että nämä ei voi toimia kunnolla ja muuta. Ja nyt mä oon testannut tosikäytössä kuntosalilla, niin mä oon kuunnellut Espanjaa reenin ohessa ja sitten puhelimeen on tullut puhelu ja se on sujunut ihan hyvin. Ja mä kysyin vielä, että kuuluuko ääni hyvin, niin kuuluu. Eli sanoisin näin, että halvat tämmöiset kuulokkeet, niin nämä on kyllä nämä on niin kuin hintansa haukkunut kyllä jo nyt. Eli erittäin miellyttävät korvalla ja hyvin kuuluu ja pystyy puhelimen vastaamaan hyvin ja niin edespäin. Ainut tässä oli se, kun mä laitoin ne tuossa yksi päivä päähän, niin ne itsestään lähti soittaa viimeisen numeroon. Se oli vähän outoa, mutta tämmöistä sattuu. Eli siinä on tämä käyttäjä En tiedä, kysyä kauanko niissä akku kestää. Mähän pidin silloin lähetyksen tässä, live-lähetyksen, missä ne oli päässä, niin 2 tuntia ainakin kesti pitää live-lähetystä. Eikä ne täysin loppu ollut siinäkään, mutta sitten siinä tuli jotain muuta probleemaa.
Mutta 2 tuntia näillä kevyesti meni ja yleensä kuntosalilla mä oon tunti puolitoista sitä vaihetta, niin hyvin kestää kyllä. Sanotaanko näin, että kertaakaan ei akku sille ole loppunut, paitsi yhdessä lähetyksessä 2 tuntia se kesti, niin siinä taisi loppua akku. Mutta 100% näkyisi nytkin olevan, mutta voisihan sen laittaa tuohon vähän ja katsoa, että onko se täysin. Mutta hyvin kestää kyllä akku. Ei kai tosi hirveästi vie toi Bluetooth taas. Oikein puolesta lataa vähän enemmän näköjään nyt. Eikö vasemman puolen ole kiinni? Katsotaan. No ei se ole paikalla. Nyt lataa molemmat. Mutta joo, mä tilasin nyt toisetkin tuolta, kun ne on niin edullisia ja hyvin toimivia on. Ja vastaavia verkkokaupassa maksaa aika paljon enemmän kyllä. Mä en tiedä paljon siellä on halvin tommonen, mikä paitetaan tuohon korvan taakse ja tonne, mutta helvetin paljon kalliimpi. Ja tuskin ne sen kummempi, samaa Kiinatavarahan nekin. En tiedä, että pysyykö ne päässä. Ne pysyy siis niin hyvin, että lähes huomaamattomat, että mä oon kuntosalilla vaihtanut paidan ja ennen kuin oli nämä mukana, piti aina ottaa päästä pois ja vaihtaa paitaa. Ja nyt kun noi on ollut päässä, niin mä oon vaihtanut paidan ja laittanut, ei ole mitään ongelmaa ollut. Eli sen takia mä hankin tämmöiset just, että ne olisi mahdollisimman vaivattomat kuntosalilla ja näin on käynyt, että siinä on kyllä onnistunut hyvin tämä ostos. Ja mä en ole millään tavalla Temu ei tarjoa mulle yhtään mitään, samat palvelut kuin teille muillekin, mutta kyllä täytyy sanoa, että hinta-laatusuhde, niin tähän on ollut helvetin hyvä, mutta seuraava paketti tulee, niin siinä on semmoisia tuotteita, missä nyt sitten on vähän tiukempaa tämä, katsotaan miten ne skulaa sitten, mutta tämmöiset tekoälykorvakuulokkeet soittelee itse valitsemisen numeroihin, itse valitseminen haikon. Niin, joo. Toi saattoi olla siitä, että mä painoin jotain vähän väärin siinä, mutta vaikea sanoa. Kyllä tällä hetkellä varmaan se menee käyttäjän piikkiin, koska mä en ole tänne tyylisiä korvakuulokkeet käyttänyt, eli näähän on siis ihan helvetinmoisen hyvät. Ja en tiedä sanot pysyykö päässä, niin jos sä katot tästä, näin, näytetäänpä, otas näin pois. Laitetaan tosta noin ja tonne. Siellä ne on ja ei ne siitä kyllä lähde yhtään mihinkään. Eli siellä ne on ja pysyy niin sanotusti. Eli ne ei käytännössä voi edes irtoa tästä, jos ei repäse niin ei voi pudota. Tässä toi toinen taas laittaa, että tulee 100%. Joo, että kyllä täytyy sanoa, että hyvin tyytyy. On tuo Kiinasta tilannut ennenkin tavaraa ja sanotaanko pääosin kyllä kaikki on ihan kohtuullisia ollut. Eli ja nyt kun miettii noita kenkiä ja housuja kuntosalilla, niin ne on kyllä ollut kanssa aika hyvät, että ne on ollut oikeastaan ihan helvetin hyvät odotuksiin nähden. Mutta katsotaan miten kestää. Eihän voi millään tavalla ajatella, kun mulla on noin Platinum housut, niin kesti pitkästi 20 vuotta, vaikka oli aika kovassa käytössä melkein päivittäin. Niitten ne vaan yksinkertaisesti kulurikki, mutta nehän oli ihan järkyttävän kestävät noin Platinumin kuntosahahousut. Sen takia niiden valmistus varmaan lopetettiinkin. Tuli semmoinen toisenlainen Platinum housu eri materiaalista, mikä sitten ei kestänytkään enää vuosikymmeniä niin kuin tämä vanha. Eli tuommoinen Platinumin housu oli hyvin huono myyjälle, koska se kesti niin saatanan kauan. Ei saatu muutta paskaa myytyä. Niin. Sen jälkeen on ollut vähän toi lapsipuolen asema tuossa niin kuntosalihousuissa. Mutta en tiedä, katsotaan miten nämä Temu-housut kestää nyt. Niitä on nyt jokunen kerta
käyty testaamassa. Ei nyt vielä ainakaan mitään murhetta ollut, mutta sehän voi olla, että seuraava kerran on jo, vai kesän. Katsotaan. Tarkkailemme tilannetta. Periaatteessa nyt alkaa kesä, niin kohtahan voi shortsit jalassa alkaa reenailemaan, mutta sitä mä en oikeastaan tehnyt, että no etelässä toki on tehnyt. Siellä on suoraan kävelyllä oltu, niin menty kuntosalille, mutta Suomi-oloissa mä en ole tainnut ikinä muuten reenata shortsit jalassa. Joo. Jotenkin vaan tuntuu, että kun on kuntosalihousut, niin se on jotenkin, ei ole paljas iho niin kuin penkkilaitteet ja muuta vasten. En tiedä, tuleeko tänä kesänä muutos siihen. Kello on 8.28. Huomenta vaan, Vihuti. Ai, Sepolle tuli Temu-paketti. Okei. Taimisi lähtee ulos, mukavaa päivänjatkoa. Niin, viinakauppa haukee kohta, Taimis, tosiaan. Sulla on vähän tämä ongelma tämän alkoholin kanssa, kun täytyy aina 9 olla jonottamassa edessä. Seppo on ihan tyytyväinen tuotteisiin. Mites sulle, Seppo, tuli sinne tuotteet? Ja muistakaahan semmoinen, arvoisat katsojat, että jos joku selkeästi ongelma tuotteessa on, niin mä kyllä kerron sen. Että en mä niin kuin sano, että jos tuotteessa on jotain vikaa, niin kyllä mä kerron sen suoraan teille. Mutta en ole nyt havainnut oikeastaan mitään vikaa, että mitä voisi valittaa. Mulla on semmoinen tunnelma, että noi paljasjalkakengät, mitkä mä ostin Prismasta, maksoin 50, niin ne on jopa huonommat kuin nämä Temun 16 euron paljasjalkakengät. Mutta toki mä oon käyttänyt noita Prisman kenkiä vähän enemmän, mutta katsotaan nyt, tarkkaillaan sitäkin. Voit, sulla on joskus ollut harmaat platinumit. Seppo, sä oot pari lippistä housut, shortsit testattu, ei vielä testattu ihan kaikkeen. En tiedä, että nuorena on silleen ihan ryppyiset vaatteet, vanhana toisinpäin. Se voi olla jo. Kyllä vaan. Joo. Mutta se on totta, kun mullakin joku laittoi viestiä, että kun mä kehun Temun, en mä nyt voi haukkua, jos kaikki toimii. Toimitus on nopeata tähän asti ollut ja tuotteet on ollut mun mielestä hinta-laatuisuudet. Tuo ketju oli lyhyt, mutta se oli mun oma valinta, koska siinä oli pitempi vaihtoehto ja mä otin sen lyhyemmän ja se oli liian pieni mun ranteeseen. Eli tää oli ihan oma valinta, siitä ei voi oikeastaan Temua syyttää. Tuote sinänsähän on ihan saatana hyvä. Missä se nyt on? Mä voin näyttää sen. Eli tässä on tää ketju. Mä kyllä saan tämän ranteeseen, mutta tää menee ranteeseen just ja just, mutta tää on vähän nafti niin sanotusti. Mutta tässä on hieno systeemi tää mun mielestä tässä. Mä en tiedä, onko muissa rannekoruissa samanlaisia systeemit. Tosta vaan painaa näin ja vetää, niin voilaa. Ja sitten takaisin laittaminen soi yhtä vaivattomasti. Eli se tässä on hieno juttu. Onko tässä muuten joku magneetti, kun se noin imas sen tonne? Katsotaan. Joo, siinä on vielä magneetti, että se pitää kiinni. Jumalauta, muutaman euron tavara, niin tässä on tälleen, avataan näin, näette, näin vaivattomasti. Sitten mä laitan tän tähän näin vaan. Katsotaan, miten mä näyttäisin se hyvin tosta. Se imasee se itse tonne, eli siinä on magneetti vielä. Eli erittäin hyvä ranneketju, mutta se on mulle vaan liian pieni. Ei vaan. Eli toisin sanoen, tää on ihan niinku
Tämä on jopa parempi tämä ranneketju, mitä odotin. Et siinä on tuommoisen imaiseva magneetti, että sehän ei irtoa sit kovinkaan helposti tuo, kun Makkonenkin on apulana keikalla, niin ei ketjut lähde käsistä. Ai vitsi, magneetti. Mä nyt vasta huomasin tämän muuten. No, nämä on näitä. Olisi ollut kiva, kun toi olisi ollut vähän pitempi, mutta saamme sen toki ranteeseen, mutta se on vähän nafti, niin sanotusti. Kauppa on hyvä, jos saa mitä tilaa. Näin se menee. Nopeus, hinta, laatu, niin siinähän se on. Aina niistä yleensä joku sakkaa, mutta ei mulla ainakaan vielä ole toistaiseksi, mutta voihan se olla. Nyt mä laitoin tämän omaan ranteeseen, niin kuten näette, niin on tää vähän kireä. Olisiko mulla oikea ranne Ei se oikea ranne on varmaan paksumpi vielä. Mutta ei siitä sen enempää. No joo. Tää on vähän kireä kyllä. Siitä ei nyt vaan pääse mihinkään. Ja se ei auta, vaikka painoa pudottaa, niin se ei nyt ranteeseen ihan heti kyllä ota. Että sitä paitsi mulla on paino nyt aika hyvä. Mä tykkään tämän hetkisestä olotilasta. Pistä nilkkaa. Mulla on nilkka paksumpi palmu kuin ranne. Se on paljonkin paksumpi. Mitäs palmu, jos tämän laittaisi tuohon, you know. Jotainhan semmoisia juurirenkaita on. Niin pitäisikö, olisiko se siihen sopiva? Tai niin mä laitoin nyt väärältä puolella, mä saan irti tätä. Ei valu kainaloa. Joo, sen takiahan mulle en tiedä, niin kouluaikana ei tullut oikein opiskeltua. Aina kun mä viittasin tunnelle, niin rannekello putosi kainaloon, niin sen takia mä en saanut hyvin oppitunnin aktiivisuudesta. Mä en voinut viittata, kun rannekello putosi aina tonne kainaloon. Mä olin niin laiha kouluaikana. Palmun mielestä liian väliä. Niin, se voi kyllä olla. Mutta sehän riippuu miten se laittaa. No, ei lähetä siihen. Menee ala-arvoiseksi. Ja nyt kun Timesikin lähti jo ulos, niin ei tarvitse olla enää niin piru ala-arvoinen. Mutta joo, hieman tässä harmittaa tämä, että tämä on hieman lyhyt. Katsotaanpas muuten ihan huvikseen tätä pituutta, kun nyt tämä ystävämme en tiedä. Halusi tietää, että paljonko on ranteen paksuus. Niin katsotaan, mitä tämä Teemu sanoo tästä muuten. Minkä mä noista otin. Eli se on tuolla ja joo. Eli tämä, minkä mä otin, niin tämä oli tämä oli 21 senttiä oli tämän koko ympärys. 21 senttiä pituusko. Mä voin mitatakin sen muuten, mutta en mä rannetta ala mittaamaan. Kun mulla ei ole semmoista mittaa. Katsotaan tuossa noin, paljon tämän pituus on. Joo, mä otin väärän pituuden vaan yksinkertaisesti. Eli tämän pituus on 21 senttiä. Ja sitten täällä oli 3,48 ja 23 senttiä olisi ollut 4,98. 2 senttiä lisää olisi ollut just sopiva tuossa. Joo. Eli 21 senttiä on liian pieni minun ranteeseen. 23 senttinen olisi ollut sopiva. Harmi. Seuraavan tilauksen pidempi, joo. Mulla on nyt seuraava tilaus tulossa jo, että
sitten toi vähän rauhoittuu mulla tää tilaaminen, eli mä oon nyt aika paljon tehnyt näitä Temu-paketteja. Jos mä nyt 5 tehnyt ja 6 on tulossa, mutta sitten tulee pieni tauko. Sanotaan ihan sen takia, että taloudellinen vauraus ei tässä hetkessä auta muu kuin vähän, mutta sitten taas kun talous on balanssissa, niin sitten otetaan lisää todellakin monia ärsyttää se tämmöisiä, kun tilataan ja tehdään, mutta mulla on paljon katsojia, jotka toivoo lisää Temu-videoita, eli miettikähän sitä. Eli mielellään tehdään videoita sellaisia, jotka haluaa katsoa niitä, eikä sellaisille, jotka ei halua katsoa niitä, eli näin se vaan menee. Eli se, että joku ei halua katsoa, niin ei se ole pakko katsoa, että se on näin helvetin yksinkertaista. Se on niin yksinkertainen yhtälö, että sitä ei ymmärrä, miten yksinkertainen yhtälö se. Että jos ei tykkää katsoa, niin ei katso, mutta moni toivoo näitä ja haluaa katsoa ja tehdään sitten niitä lisää. Mutta seuraava paketti on sitten vähän monipuolisempi ehkä. Tai en mä tiedä, no joo. Siellä on yksi mielenkiintoinen juttu kyllä, joo. Tämä oli kyllä hyvä ketju, mutta tilasin liian lyhyen. Se oli paha virhe. – 23 siinä on sitä yläraja. Joo. Tässäkin saisi varmaan tämän palautettua, jos haluaisi, mutta en mä nyt lähde siihen, koska tämä on oma virhe selkeästi. Eli mä oon painanut tuosta 21 senttiä, vaikka 23 senttiä on mulle sopiva koko, niin tämä on oma virhe selkeästi. Ruostumattomasta teräksestä valmistettu rannekoru miehille. Voitko sanoa tilarunnari vaan nyt lisää, kun muutama onnistunut vielä, niin tilaan sitten itse. Jo ei pystynyt, rahavarat ei salli, perseaukisuus estää tässä poitsuetta. Muuten mulla olisi montakin hyvää asiaa tilattavana, mutta tällä hetkellä talous ei kestä enempää tilauksia. Tämä on tämmöistä. Sitten kun taas tulee fyrkkaa tilille, niin sitten tilataan lisää jossain kohti, mutta ei nyt tässä mitään hirveätä painetta ole, kun periaatteessa 6. paketti kun tulee, niin siinä on jo aika paljon sitten tähän hetkeen tilattu lyhyen ajan sisällä vielä. Katsotaan, missäs mulla on muuten tulossa tämä paketti, onko se lähtenyt jo? Ei ole vielä lähtenyt tämä viimeisin paketti. Tänään se varmaan on jossain liikkumassa, mutta eipä tässä nyt niin kiireä. Eniten mua niin tuossa eka paketti mietitytti, mutta sitten kun on tullut useampi, niin mä oon huomannut, että tämä on hyvin toimiva systeemi. Mutta nyt mulla tulee vähän erilaista tavaraa, niin katsotaan nyt, miten tämä seuraava paketti tulee perille. Joo, tämmöiset vaput aina näissä vaikuttaa näissä jutuissa. Hei, 82 katsojaa ja tykkäyksiä vaan 18, ei 20% ole tullut. Et nyt te vähän skarpatkaapa katsojat ja yläpeukkua kehiin, että saadaan toi 20%, mikä on yleensä live-lähetyksen vaatimustaso. Eli pitäisi sen verran olla tykkäyksiä live-lähetyksellä. Yhtä puuttuu, sano Piruko Kusiaisiin laski. No niin, sieltä kiitos. 20 yläpeukkuja 20%. Se on mun mielestä livelle semmoinen hyvä määrä. Eli ettei turhaan näitä livejä tee sitten. Nytkö se pätkäs sitten lähetyksen tuolla vai mitä se nyt teki? Vai vittu se.
Meniköhän tää poikki täällä? Mä en nyt näe tosta kyllä mitään. Katsotaan tuolta. Mulla pyörii toi ohjelma tuo vaan, en mä tiedä katkesko tää. Ai toimii, okei joo. En tiedä, tuolla oli joku. Täällä vaan pyörittää tää vai YouTubessa, mutta sille antaisin pyörittää, jos tää toimii. Huomenta vaan nainen ja runnarille peukut ja huomenta kahvia, joo. Kiitos peukuista. Joo, tuossa nämä ohjelmat minä on temppunut vähän liikaa, että mä en tiedä, kun niitä varmaan huolletaan jo kaiken näköistä, mutta nämä ei ole kyllä käyttäjäongelmia, että kaikki on laitettu niin kuin pitää, mutta en tiedä sitten mikä on aina. Ainahan nämä yhteydessä kaiken näköisiä. En tiedä, pitäisi olla varmaan sitten tuommoinen kiinteä netti, niin se varmaan toimisi paremmin kuin näissä. Aina kun se on langan varassa niin tai langattomuuden varassa, niin se aina tekee pikku probleemi. Huomenta vaan DG. Joo. Ja tänään tosiaan taas noin Teemun kuulokkeet on kuntosalilla. Kuuntelen Espanjan. Mulla on tommonen hyvä kielikurssi, se kestää monta tuntia, niin sitä on kiva kuunnella siinä reenin ohessa. Ainut vaan siinä on semmoinen juttu, kun mä oon miettinyt sitä, kun mä istun jossain laitteessa, näin, teen jotain juttua, vastapäälle istuu joku henkilö, niin monesti kun mä kuuntelen espanjaa, niin mä yritän sitä samaa sanaa niin kuin sanoa, niin jotenkin joskus tuntuu vasta joku katsoo sillä tavalla, että katsoo, että tommonen höperöukko tuossa silloin kuulolaite korvassa ja höpisee itsekseen, niin se mua aina naurattaa välillä, että varmaan siinä tulee semmoinen ajatus näin, jos ajattelee, kun näähän näyttää niin kuin lähinnä joltain kuulolaitteelta nämä kuulokkeet. Ja mä en kyllä tarvitse kuulolaitetta, mulla on äärettömän hyvä kuulo, kyllä vähän liiankin hyvä. Mutta se voi vaikuttaa kuntosalit sellaiselta ja sitten mä vielä höpötän siinä jotain, kun mä välillä tapaan niitä Espanja-sanoja, niin se voi näkynä olla kyllä jonkin näköinen, mutta ei se nyt millään tavalla haittaa, mutta huvittaa välillä itseä vaan, kun joku luo katseen ja sitten se katsoo hieman pitempään, niin toskin se mun komeita vaatteita katsoo, että eli säälinhän saa pyytämättä, olisiko näin sitten, voi olla. Menikö kenelläkään muuten vappu överryksi tuon alkoholin kanssa, kuka tunnustaa? Timeless nyt varmaan lähti pois, että se ei kerkeä tunnustaa, mutta mites muilla, niin tuliko vappuna hörpästyä vähän liikaa? Mä mietin tuossa muuten just niin kuin vappupäivänä, niin juttelin yhden henkilön kanssa tuossa salilla ja mä sanoin niin kuin ihan ääneenkin näin, että kiva oli käydä nyt reenaamassa, kun ei ole ottanut alkoholia, ettei ole sitä alkoholin aiheuttamaa niin miten se nyt kutsutaan, tietynlaista niin kuin huonoa virettä. Aina kun alkoholi ottaa, niin vaikka ei tulisi humalaan, tai jos tulee vähän humalaankin, niin silloin se on aina se seuraavana päivänä semmoinen vähän haikea olo. Ja sitten jos ottaa enemmän, niin sitten se vasta onkin, niin kyllä se aina tuntuu sitten salillakin, että jos on ottanut, niin jollain tavalla kiva, kun vappupäivänä reeni eikä ole ottanut alkoholia, niin se oli ihan niin kuin miellyttävää koko ajan. Ja useasti näin on ollutkin, että nämä pyhäpäivät on siinä mielessä hyviä, kun salilla on vähän porukkaa ja ei ole sitten mitään rapuloita eikä huonoja oloja, niin se on erittäin miellyttävää. Nythän muuten 9 alkaa sitten kovempi sähkön hinta, että mä lopetan ennen sitä tänne, että mä viitin tässä tupetella, kun sähkö on huipussaan. Vai mitä Seppo hovimestari olet mieltä? Voiko tässä hyvin luvin luovuttaa tupettamisen tälle päivälle, kun sähkön hinta nousee pilviin?
Seppo sanoo, että saa luovuttaa. Joo, okei, joo. Joo, ei viitti tää kuitenkin on sähkön kulutus, mitä pitää koko ajan tarkkailla. Ja en mä tiedä, nyt tämmöinen tietokone nyt paljon vie, mutta kun periaatteessa ajatuksena se, että tämä nyt on pirun kallista, niin se kaikki sähkölaitteet pois päältä niin sanotusti. Toivotaan, että se on hyvä ratkaisu. Seppo sanoi, että ton takia ei ole pörssisähköä. Niin. Ja nytkin miettii, että kun ne tekee sillä tavalla, että nyt ne on varmaan katsonut säätiedotuksessa, että tulee tuuleton päivä, niin silloin lyödään koneet huoltoon, niin saadaan keinotekoisesti sähköhinta ylös, että kyllä meitä koijataan koko ajan. Että se on yllättävää nämä huollot aina samaan aikaan ja sitten ne osuu vielä tämmöiseen tuulettomaan päivään, niin. Siinä kyllä Reisut, miksi et vaihda pörssisähköä pois? Koska se on ollut edullinen, kun vähän katsoo, miten kuluttaa sähköä. Eikö Reijo sano? Sen takia Reijo. Aikoinaan olen valinnut ja olen tyytyväinen ratkaisuun. Ei ole syytä sitä vaihtaa. Mä osaan kyllä laskea. Mä oon aika hyvä laskennassa loppupeleissä. Vaikka kansakoulu matikkaa. Tai se oli laskentu, ei se ollut matikkaa. Huomenta vain YouTubella ja vois mennä takas nukkuun jaksaa ja ajatella tähän aikaan herätä. nyt Jani, vaan verkkarit jalkaa ja ulos, aurinko paistaa ja kevät linnut, kokelit sun. Palmusot, onko tämä nyt uusi normaali, että sähköäkin pitää kyttäällä? Joo, kyllä se taitaa olla näin. Entisaikaa ei tarttenut sitä miettiä, oli sähköpatterit ja sähkömittari pyöri näin, mutta ne sähkölaskut oli kuitenkin ihan kohtuullisia. Niin nykypäivänä se on yksi, vesi ja sähkö on semmoisia, millä nyt ratastetaan ihmisiä. Miettikää, jossain Keski-Suomessakin on järvi ihan pilvin pimeä ja Päijänteessä on vettä, niin sielläkin on monessa paikkaa vesilaskut. Eli. Ja ne ei tarkoita sitä, että ne kustantaa vaan sen veden tuonnin ja käytön, vaan siinä on vähän ekstraa pannaa vielä hintaa. Eli vesilasku ja sähkölasku, niin niillähän sitä tehdään tulosta. Niin sanottuja pakollisia juttuja. Mutta niinhän se on. Miksi ei tehtäisi niin sitä? Niin miksi ei? Koska meidän yhteiskuntahan perustuu siihen, että tehdään bisnestä ja muuta, niin miksi näin ei tehtäisi? Mutta en mä tiedä, onko maailmassa ennen sen parempi. Omat murheet sielläkin oli. Jotkut asiat oli paremmin, mutta aika monet asiat oli huonomminkin kyllä. Mun mielestä ruoka oli entisaikaan parempaa, että nykypäivänä se on kaiken näköistä työnnetään sekaan ja niin. Mä katsoin muuten joku mainos oli, että kotimaista ruokaa, niin siellä oli muun muassa ruokia, mikähän tää oli muuten tää, oliko se Elosen leipämä, kotimaisia leivonnaisia. Kuitenkin niissä tuotteissa on palmuöljyä, niin mä en tiedä missä päin Suomea palmuöljyä tehdään. Palmuhan nimimerkki voisi varmaan tietää. Kurkuset, onko munkit jo mussuteltu? Pörssisähkö on tänään kallista, mutta pitkällä perillä halvempaa. Joo, tänään on hinnakasta, mutta mä oon itse huomannut, että se on pitkällä aikavälillä kyllä paljon edullisempaa. Mutta nämä on näitä, pitää kaikki aina räknää, jos haluaa tarkkaan tietää. Ja munkkeja ei sinänsä ole tullut mässytelty. Yhden munkin taisin syödä tuossa. Ja ei ole semmoista vappuperinnettä ruokailussa. Ei tule simaa juottua. Joskus mä oon itse tehnyt, mutta nyt ei ole viittynyt. Ja ei ole, itselle ei ole vappuperinteitä. Mun mielestä toi tippaleita mä oon joskus maistanut, se ihan saatanan pahaa. Mä en ymmärrä, miksi jotkut sitä syö. Mutta joo. Palmuöljy on kaikessa nykyään. Se on totta, vaarallinen ihmisen sydämelle. Ja mun mielestä jos leipomo mainostaa, että kotimaisia leivonnaisia, niin siellä ei saisi olla silloin palmuöljyä. Mä oon sitä mieltä. Mutta nämä on näitä. Huomaako sitä kukaan? Palmusot meikäläisestä tietenkin.
Reisat, onko Runnari Orivedellä pyörinyt? Katselit, siellä olisi puulämmitteleinen asunto 380 €. Mietin välillä asunnon vaihtoja, siinä olisi juna-asema vieressä, paikkakunnan itselle tuntematon. Kyllä mä oon siis Orivedellä käynyt useasti. Olen käynyt jopa reenailleen kuntosalilla Orivedellä, että kahdessa eri kuntosalissa on tullut käytyä. Mutta Reijo muista, Orivedellä ei sitten kurkistella. Et sen kun muistat vaan, niin kyllä siellä pärjää. Jos olet katsonut netistä sen video, että Orivedellä ei kurkistella, niin YouTubesta löytyy, niin kun et kurkistele siellä, niin kyllä siellä pärjää. Mutta on siinä niin kuntosalit ja asema nyt ei ihan siinä keskustaa ole, se on se Oriveden asemalla, mutta ei se nyt hirveän pitkä matka ole. Ja siellä on City Marketit ja S-kaupat ja kunnan talolla taisi olla lounaspäivisin, siinä on käynyt joskus syömässä. Ja kyllä siinä noin suurin piirtein kaikki palvelut löytyy ja junalla pääsee. Ja moottoritietähän pääsee sitten myöskin liikkumaan. Jos miettii toi puulämmitteinen asunto, niin se ei ole kyllä paha. Ja sitten kun sanoit Orivedellä on, niin missä päin se on? Tietysti Orivesi on laaja alue, että mä en tiedä kuuluuko tuo Juupajoki nykyisin Oriveteen vai onko se vielä oma kunta, en osaa sanoa. Reisot, minkälainen paikka olisi asuu? Kyllä kai se ihan kohtuullinen. Siinä on kaikki palvelut suurin piirtein mitä tarvii. Ja junalla pääsee. Mun mielestä on oleellista, kun asuu jossain pienellä paikkakunnalla, se, että siitä on hyvät junayhteydet ja tieyhteydet. Se on tärkeää. Ei tarvitse mitään hiekkatietä posottaa. Siellä on kaikki nämä normipalvelut, eli kaupat, Tokmannit ja mä mietin, missä oliko siellä Lidl, taisi siellä olla Lidlikin, joo onhan siellä joo. Keskustan lähellä, joo, se on ihan hyvä. Siinä on muutamat kuntosalit ja kunnallinen sali ja sitten on se, en mä muista mikä sen nimi on, olisiko ihan Orivet-Hikumi joku, mutta se on siinä ärkioskin aika lähellä. Mutta ei se huono vaihtoehto, jos tuo hintaa miettii 380 kuukaudessa, niin ei ole kyllä paha. Se on, että mitä asuu. Sitten jos sä haluat vähän niin kuin hulinaa, niin sitten sä hyppäät junaan ja menet Tampereen keskustaan, niin siellä löytyy sitten sitä hulinaa. Ja kai tuo Orivedelläkin. Mä en muuta tiedä paljon siellä on asukkaita, mutta nyt ensimmäinen veikkaus ennen kuin katson, niin mä sanoisin, että Orivedellä on 15 000 asukasta, mutta katsotaan. En osaa sanoa äkkipäätään. Ei ole niin paljon, 9094. Eli vähän alle 10 000 on asukkaita. Reisat Nysse-lipulla pääsisi junalla Orivedelle Tampereelle 70 € kuukausi. Joo, ei ole paha sitten toi. Mutta on siinä kaikki kaupat ja peruspalvelut. Ja se on, Orivedellä on se hyvä puoli, että se keskustassa ne kaikki on siinä, ne on siinä keskustassa suurin piirtein. Mutta sitten asemalle on pikkasen matkaa, mutta ei nyt mahdottomasti. Mutta toi hintahan tuossa asumisessa on kyllä aika huoke. Sanoisin näin, että Orivete on ihan varteen otettava paikka asua. Kyllä mä näin sanoisin. Mutta mä en ole itse asunut kyllä Oriveden. Olen siellä liikkunut ja käynyt. Ja kuten mä sanoin, mä oon käynyt reenailenkin useammalla eri kuntosalilla, mikä nyt ei sinänsä yllätä, kun mä käyn niin eri paikkakunnilla aina reenailemassa, että aika monessa paikkaa on käyty kyllä. Samalla Nyssellä voi matkustella ympäri Pirkanmaata. Kyllä vaan, joo. Kyllä vaan. Ja siellä saa kaikki nämä hammashoidot ja kaikki. Eli välillä kun Tampereelta katsoo jotain hampaan hoitoa, niin vapaa-aika löytyy Orivedeltä. Että periaatteessa siellä on kaikki nämä samat palvelut löytyy kyllä.
Et kannattaa ehdottomasti käydä kattoon, että menet sinne viikonlopuksi Orivedelle ja käyt kattelee kylää ja sitten päätökseen kai sen kummallisempaa. Kyllä mä uskoisin, että siellä joku hotelli löytyy tai motelli sieltä. Todennäköisesti kyllä löytyy. Sillähän se parhaiten selvii, kun menee sinne pyörähtelee. Ja viikothan joka paikkakunnan samanlaisia, siitähän sitä viikonloppua näkee sitten, tai lauantai, sunnuntai meininkiä siellä. Ei se terveydenhuoltohan sieltä lopetetaan, siitä mä en tiedä, että ainakin noita taikoja sinne Orivedelle tarjotaan, mutta en osaa sanoa. Joo, se on totta, että pörssisähkö on korkealla ja se alkaa kohta se kallis aika, eli mä sanoisin nyt melkein näin, että lyödään pillit pussiin, pörssisähkö on niin kallista, niin lopetetaan tästä riimaus tähän. Kiitos kaikille, kun jaksoitte olla höpöttelemässä ja pöpöttelemässä ja palataan sitten taas jossain kohti asiaan. Todennäköisesti seuraavaksi mulla tulee Temu-video, kun mä ton paketin saan, että ei ole mitään pakkotarvetta nyt näihin liveihin, niitä on nyt tullut taas. Ja tästä lähdetään nyt kuntosalin ihmeelliseen maailmaan. Joo, mukavaa kevään jatkoa.